Hei, uusi työviikko on alkamassa ja tänään on paljon tapaamisia täällä ministeriössä, jonka jälkeen lähdenkin Keski-Eurooppaan, kuten Eurooppa- ja ulkomaankauppaministerin täytyykin, niin tähän työhöni mahtuu paljon matkustelua ja tapaamisia myös tuolla Suomen ulkopuolella. Huomenna Eurooppa-ministerit kokoontuu Luxemburgissa. Siellä keskustellaan todella tärkeästä asiasta, eli energia- ja ilmastopolitiikasta. Tämä on tietysti tärkeää paitsi Suomelle ja Euroopalle, mutta myös ihan maailmanlaajuisesti. Keskiviikkona menen Pariisiin, jossa on valtavan suuret elintarvikemessut. Siellä yhdessä suomalaisten elintarvikeyritysten kanssa edistetään suomalaisten elintarvikkeiden vientiä ympäri maailmaa. Tämä on todella tärkeä tapahtuma ja uskon, että siitä tulee hieno maailmanlaajuisesti. Keskiviikkona menen Pariisiin, jossa on valtavan suuret elintarvikemessut. Siellä yhdessä suomalaisten elintarvikeyritysten kanssa edistetään suomalaisten elintarvikkeiden vientiä ympäri maailmaa. Tämä on todella tärkeä tapahtuma ja uskon, että siitä tulee hieno tapahtuma. Sen jälkeen suuntaankin Brysseliin, jossa pääministeri Alexander Stubbin kanssa ollaan Eurooppa-neuvoston kokouksessa. Hän virallisesti kokousjäsenenä, minä sen sijaan tapaan siellä taustalla muun muassa uuden kauppakomissaari Cecilia Malmströmin Ruotsista. Sitten viikko alkaakin olla lopullaan ja tullaan kohti Suomea ja eduskunnan äänestyksiä ja viikon lopuksi kotiin Mikkeliin. Mukavaa työviikkoa sinulle.